Tässä se nyt on, vuoden talviauto. Katsokaa. Ei vissi ensimmäinen päivä nyt, kun se ei ole täysin lumen alla. Nyt ei ole viime yönä tullut lunta, mutta melkein joka päivä on tullut ja joutunut käyttämään snowploweria. Niin nyt on auto ihan puhdas. Se on hyvin muuten lähtenyt käymään, vaikka on ollut pahimmillaan joku 25, niin en mä kyllä silloin ole sitä käynnistänyt 25 asteen pakkasessa, mutta siinä semmoinen 20 sitten vähän aamupäivällä myöhemmin. Niin hyvin on lähtenyt ja hyvin on toiminut, ja vaikka tämä on takavetoinen, niin ei mihinkään ei ole jäänyt kiinni. Voin sanoa melkein, että tämä on mennyt paremmin kuin etuvetoinen, kun tämä on, missin kun tämä on painava. Ja joo, täällä on tämmöinen lumitilanne, että katsokaa. Täällä on virallisten tietojen mukaan on 60 senttiä lunta. Ehkä se on aika oikeas, missä on jossain, mistä ne mittaa, mutta 60 senttiä, se on 20 senttiä vähempi kuin on normaali, mutta se on tullut niin kuin pienessä ajassa, että sen takia tämä on koko ajan joutunut lumitöihin, vaikka ei paljon lunta ole kerralla ollut, mutta joo, mun täytyy nyt mennä hakemaan kääsyä, ja täällä on kääsytilanne on vähän huono nyt, et mä en tiedä, kyllä tää käymään lähtee. Ei nyt ole pakkasta kuin joku 7 astetta, et yöllä oli melkein 20, mutta ei tässä mitään vikaa ole ollut. Hyvin on kulkenut portti. Miten mä saan täällä nyt tällä kädellä käymään? Kai se jotenkin onnistuu tässä. Katsotaan, jos se edes lähtee käymään. Tai tietysti se lähtee. Pimputusta kuuluu. Joo, ensi yönä taas tulee 20. 32. Se on korkein mitä saa, että niin kuin lämmitys, että niin kuin täysillä. Puhallus ei ole. Joo. Kattokaa, siellä on ton verran nyt on kääsyä jäljellä. Puolisen tankkia. Mä en yleensä päästä sitä alle puolen tankin. Täytyy mennä katsoa mitä se. Siinä muuten tulee just 100 kilometriä tuohon trippimittariin. Kai sekin täytyy nollata jossain vaiheessa. Joo, mennään katsoa mitä on kääsyn hinta. Ja lunta on. Piha on hyvässä kunnossa. Joo, mä menen nyt sinne, mä menen tuohon Essolle. Sieltä saa niitä pointteja. 85 702 kilometriä. Ei ole paljon kyllä tullut ajettua. Täällä on käysyhinta, on täälläkin noussut aika paljon. Ei ole koskaan ollut näin korkeeta, mutta kun mä ajan niin vähän, niin se ei mulle niin kuin ole iso merkitys. Et vie mitä vie, muutaman kilometrin ajaa viikossa, niin ei se. Tuo puoli tankkiakin kestää mulla varmaan 2-3 viikkoa, jos ei enempi. Joo, mennään katsoa mitä on käysyhinta Essolla. No niin, nyt tuli tankattua pikkusen. Tää oli ihan järkytys tää bensahinta tänään. Se on melkein sanotaan 1,60. Sehän on jo jonkun verran yli euron. En mä tiedä ihan tarkkaan, mutta euro 10 senttiä tai jotain. En mä ottanut kyllä, kun mitäs toi nyt peruttelee Toyota mun eteen. Tuommoinen Yaris muuten ei veisi paljon bensaa, mutta ennemmin mä tällä ajelen kuin tuommoisella kirpulla. Pomppii ja hakkaa niin, että luut helisee. Joo, tää ei taidakaan tässä näkyy, vai näkyykö se, en mä näe. 40 taalaa, sillä tuli 25 litraa. Ei tullut tankki ihan täyteen. Tässä on 70 litran tankki. No tuli sinne ainakin yksi viiva, sieltä puuttuu, et kyllä sillä taas pärjää. Pari viikkoa menee tolla yli. Riippuu miten paljon ajaa. Joo, 25 litraa $40.
että ikinä ollut täällä näin kallista. Vielä muutama päivä sitten se oli täällä 46 ja mä odotin, että se olisi vieläkin täällä 46, mutta olikin mennyt ylös. Joo, täällä muuten ne rekat meni tästä kaupungin läpi, oliko se viiken, niin kuin, oliko se perjantai-iltana vai milloin ne oli? En mä mennyt niitä kattoo, kun mä en kannata niitten sitä, mitä ne asiaa ajaa. Koska mä oon rokotusten kannalla ja se siitä. Joo, mä lähden nyt kotiin ja pitää tästä näköjään mennä tuon ohi, ei tästä nyt pääse, kun toi tuli tohon. Joo, seuraavaan kertaan. Ei tässä mitään isompaa ole.